Oli hyvä, no heräsin tänään aamulla ja huomasin selkeästi Käärijästä on tullut miljonääri ihmisten mielestä, mikä on aivan mahtava homma, minä otan tämän vastaan. Ja tosiaan kun matkustatte, niin pitäkää sitä turvavyötä siinä kivasti siinä about tällä lailla, miten tää tässä nyt on. Ja huomenna sitten hei tavasti ja mennään ja pikku ylläripyllärit tulee, on ollut hauska nähdä mitä jengi on spekuloinut, mutta kyllä siellä on tulossa kivoja, kaikkea kivoja pikku juttuja, ehkä vedetään vähän vanhaa ja vähän uutta ja vähän jo vierailijoita tulee ja kaikenlaista hommaa ja miljonäärikääriä totta kai astelee kivasti 50 sijoitusasunnon kanssa sitten sinne lavalle kivasti pötköttelemään ja sitten Joo, pakko oli äsken pätkästä tuo äskeinen kuva, kun tuli ikkunaa lensi kana lensi ikkunaan ja se halusi pyytää kärtsärin kanssa kuvaa, mutta totta kai me ei sitten keretty tässä ottamaan, kun vähän kiire on päällä näin. Ja ei mitään, hommat jatkuu ja rock'n'rolli ja ajahan meidät nyt sinne suoraan eteen. Joo, kivasti. Sitten tossa toi grilli voitais käydä hakea siitä joku pikku juusto, pikku cheesebekoni hamppari, niin poika jaksaa sitten riaa. Ja pakko sitten, ei kiroile yhtään täällä nyt. Ja sitten semmonen juttu, että pakko antaa vielä Alan Volkerille paljon kiitoksia. Hän hommasi minulle kengät, koska miksi ei, koska näytti sen verran pahalta noin meikäläisen bootsit, mitkä on kulahtanut, niin kiitos Alan. Thank you Alan, you give me new shoes. I like that very much and you know the green color is Käärijä color and then that's why you give me that color. Yes, very good, happy.